Joo, ollaan tässä puolimatkassa Selkämerellä. Lähdettiin tuossa 7 aikana aamulla Isokarista liikenteeseen ja nyt ollaan menossa kohti Sundsvallia ja vielä tosiaan noin 75 mailia matkaa jäljellä. Kuten ehkä äänestä kuuluu, niin vettä vähän sataa, eli tästä tulee tämmöinen säderintama tän Selkämeren yli. No niin, tänään on 1. heinäkuuta ja purjehditaan täällä Högakustenilla. Lähdettiin Löviikistä ja todennäköisesti mennään tonne Bönhamniin. Tää on nyt sitten 4. tai 5. päivä tää Ruotsin puolella. Nyt on oikeastaan ensimmäinen tämmönen kesäpäivä, että varmaan reilusti yli 20 astetta lämmintä ja aurinko paistaa lähes pilvettömältä taivaalta ja just sopiva tuuli. Nyt on loistavat olosuhteet. Ollaan Högakustenilla, purjehditaan. Ja lähdettiin tänään ennen puolta päivää Bönhamnista. Suuntana on Ulvöhamn, joka itse asiassa tossa jo näkyy. Tommonen isompi vierasvenesatama, jossa pitäisi olla sitä Surströmmiä. Mä en kyllä ainakaan sitä maista, mutta Antti meinaa. Täällä on aika syvää, 70, pitkälti yli 100 metriä näyttänyt monesti. Nyt mä meinaan näköjään jiipata. Mennään myötätuuleen tällä hetkellä aika mukavasti tässä. Sentään 3 välillä melkein 4 solmuvia. Sieltä aikamoiset aallot surffaa takaa. Täällä on maininkin hurjasta etelästä on tullut pitkään. Ja tuolla pitäisi nyt itse asiassa näkyy Mjältön, mikä on se Ruotsin korkein saari. Mennään sinne varmaan sitten huomenna. Moikka! Ollaan tässä Rysuntaan saapumassa. Kohta lähdettiin tuolta Mjältönin länsipuolelta, eli Sundsbudarnasta. Ihan luonnon satama, pieni lahti, missä oltiin yötä. Ja nyt suunnattiin sitten vähän pohjoisemmasta Rysuntaan. Tuossa on aika hieno Skrubbanin korkeat kalliot tuossa vieressä tällä hetkellä. Ja tuolla edessäpäin näkyy satama. Ja nyt mennään ihmettelemään millainen on Rysunda, sitä on kovasti ainakin kehuttu.
Madisonissa ollaan. Tuolta pitkältä veneen satama kiertää tuonne toiseen reunaan asti. Täällä on valtavasti veneitä ankkurissa ja tuolla laiturissa ja sitten kalliolla kiinni. Eli on viimeinen osuus loppusuoralla ja lähdettiin tuolta Ahvenanmaalta Djupvikiniltä tuossa 4 aikaan aamulla ja nyt ollaan 10 tunnin purjehduksen jälkeen niin saapumassa tähän Isokarille, josta me silloin juonnuksen jälkeen lähdettiin liikkeelle kohti Högökusten. Ja tänään on ollut oikein loistava purjehduspäivä. Etelän puolelta tuulta tuommoinen 5-7 metriä sekunnissa ja päästy purjella melkein koko matka. Mutta vielä tuommoinen 15 mailia, 3 tuntia jäljellä ennen kuin saavutaan Kustaviin. Ja alkaa olla reissu paketissa.